Lattiamassan juoksevuus riippuu käytetyn veden ja massan suhteesta. Juoksevuus valitaan siten, että laasti leviää itsestään, mutta ei ole liian vetistä. Laastivirta pidetään alhaisena pienhiukkasten, täyteaineiden ja veden erottumisen estämiseksi. Kerrallaan valettavan alueen suuruus riippuu laastin työstöajasta, lattian pumppauskoneen tehosta sekä pumpattavan lattian paksuudesta. Kapeat, suuret lattiapinnat voidaan valaa kerralla, kunhan työssä ei ole keskeytyksiä. Lattian lämmön ja askeläänen eristyskyky riippuu eristelevyjen tyypistä sekä päälle pumpattavan lattiamassan ominaisuuksista ja paksuudesta. Korkomerkkien avulla lattiamassa saadaan oikean paksuiseksi kussakin osassa lattiapintaa.